Hello ja tervetuloa uuden videon pariin! Tänään täällä on vieraana Pete Parkkonen. Tervetuloa. Moi. Kiitoksia. Mukavaa, että pääsit tänne. Kerkäsit sun kaikille kiireitä. Joo, kyllä mä nyt aina sulle saan sen verran. Me voidaan aloittaa tällaisella pienellä haastattelulla. Joo. Tai pitäisikö sanoa piinapenkillä. Okei. Okay. Nämä kysymykset ovat kauhean niin kuin, ihan hirveitä. Mitä sulle kuuluu ihan tälleen aluksi? Hyvä. Vuosi on alkanut ja... Joo, vuosi paketissa ja uutta vuotta nyt sitten eteenpäin. Ja joka vuosi tulee aina hullumpi vuosi. Että kun viime vuosi oli niin kuin erittäin hullu ja tapahtui niin kuin 1000 maailman isointa asiaa, niin nyt sitten koittaa aina vähän pistää panosta lisää. Saisi tästä vuodesta vähän isommaa. Mutta muuten hyvä, nyt on vähän jouluna saanut levättyä. Oli tosi kiireinen toi syksy ja alkutalvi ja talvi, niin nyt on taas uudet voimat. Joo, se on hyvä, että on niin kun tähtäimessä aina silleen pistää niin kun astetta korkeammaksi, eikä sitten silleen, että nyt on hyvä tilanne. Ei koskaan, aina vaan lisää löytyy. Joo, ja musta tuntuu, että mä ainakin itse olen sellainen, että mä en edes osaa olla silleen, niin kun, että no niin, nyt mä oon tyytyväinen, että tätä samaa rattaa, jos vaan jatkaisin sitten seuraavaksi. Niin. Sitten voitais puhua vähän sun viime vuodesta. Mm-hmm. Sä voitit tuon Tähdet-tähdet-kisan. Joo. Ja menikö se sinne ihan silleen, että no mä voitan tän? Täytyy sanoa, että kyllä vähän niin kuin jännitti se siihen kilpailuun meneminen, kun kysyttiin siihen. Ja niin sit mä olin aluksi vähän silleen, että en mä uskalla lähteä siihen. Että, sulki on niin selvä semmonen ehkä oma juttu, mitä sä niin, teet. Niin, oma musaa, mitä tuli väännettyä. Ja sitten ei ollut vielä varmaa, että tuleeko mun musiikkia ennen sitä TV-ohjelmaa. Että mä en halua mennä niin kuin telkkariin vaan telkkarin takia. Mm. Vaan silleen, että se edesauttaa mun musiikkia. Mut sit kävikin niin, että me saatiinkin musiikki julkaistua. Ja saatiin niinku materiaalia valmiiksi ennen sitä, niin sitten lähdin ehdottomasti mukaan, koska viihteen tekeminen on mulle aina ollut se päähomma ja musiikki. Joo. Ja tuli tämä nyt mun neljäs niinku isompi TV-projekti. Mut sit kun kisa alkoi, niin kyllä mä tietysti en mä lähde niinku häviämään missään nimessä. Yep. Hauskanpito ja kiitos kaikille, jotka äänesti voittoon. Joo. Tiedätkö sä, niinku, että mistä tää niinku, johtuu tää sun voittoputki? Sä voitit silloin sen Tanssii tähtien kanssa myös, ehkä vaan? Joo, muistan oikein vielä sitä aikaa. Tiedätkö sä, mistä tää nyt niinku, johtuu? Onko sulla itsellä mitään hajua? Että onko sä vaan niinku, sä vaan olet kaikista artisteista se paras tanssija ja monipuolisin artisti. Toi on hyvä kysymys ja mä oon itse asiassa tähän Tähdet-tähdetin jälkeen sitä miettinytkin. Se on varsinkin suomalaisena ihmisenä on tosi vaikea niin kun, tiiäks, miettiä, mikä musta on niin onks hyvä. Mä niin hyvä. Että sit monet kehuu aina, ystävät kehuu ja keikan jälkeen joku tulee kehumaan, että sä oot tosi hyvä. Niin sitä ei välttämättä ole ajatella, mutta ehkä tossa Tähdet-tähdet-kilpailun aikana joku sitten ehkä ravisti mua niin kovaa. Että usko nyt, että sä oot hyvä. Niin sit on ehkä nyt alkanut niinku uskoa jo päässyt siitä niinku semmosesta suomalaisesta, että no mä nyt vaan oon tämmönen. Niin. Ehkä vähän se päässyt siitä ja on noussut usko itseään tosi paljon. Että ehkä se on se pieni epäsuomalaisuus musta, mikä ehkä kiinnostaa ihmisiä. Ja ekstra iloisuus ja rentous. Joo, mä oon kyllä ihan samalla linjoilla sun kanssa. Mut se on hyvä, että niinku pääsee semmosesta, en mä oo niin. Niin, mitäs hyvä, minä niin. Nähdään nyt mitään, että minä. Koska kyllä se niinku varmasti niinku antaa paljon niinku tälle vuodelle nyt sit niinku. Niin, nyt on niinku selvät suunnitelmat tavallaan, mitä tekee, että nyt saadaan tää levy mainittua vaan valmiiksi, että ollaan hyvässä vaiheessa. Ja tänä vuonna saadaan julkaistua kuitenkin tää pyytty. Uskallatko sä vielä paljastaa yhtään niin tarkemmin, että mihin aikaan vai? No itse asiassa en uskalla, kun se on vähän semmoista, mä oon monesti huomannut, kun levyä tehdessä puhunut, että tehdään jisin, kun tulee huhtikuussa ja sitten se tuleekin kesää, eikö se tulikin syyskuussa, sitten loppujen lopuksi, että mä lähden lupailemaan, että sitten kun se on täydellistä ja niin hyvää, niin mä haluan, että ihmiset näkee sen, niin mä peruin keikkojakin alkuvuodesta ihan tarkoituksella, koska mä haluan, että ne keikatkin on tästä eteenpäin täydellisesti suunniteltu. Totta kai rennolla, mutta se on niin hyvin harjoiteltu, ettei jää mistäkään niin kuin paitsi. Tänä vuonna kaikki, mikä tulee, on timanttia. Isoja lupauksia. Nyt on. Mutta ainakin omasta mielestä. Joo. Mä kävin sitä purkan pois, kun mä sain sitä purkan. Sä lähit pakaa. Joo. Sä olit silleen, nyt riitti. Tää haastelu oli tässä. Tää on nyt se niinku isoin kysymys, minkä mä oon halunnut kysyä sulta. Tää on niinku ehkä sen, mä en tiedä, haluatko paljastaa tässä mun varjoltua salaisuutta. Mutta mitä kiharinta sä käytät sun tukkaa? Okei, mullahan on siis hyvä ystävä Petri Puhakka, jonka vuoksi mä itse muutin nyt juurikin. Mä ollaan kämpiksiä nykyään ja hän tietää mun hiuksien salaisuuden oikeastaan, että kai se on se GHD, millä se joutuneesti näyttää.
Joo. Tulee aika paljon niin kuin, oikeasti huolettua tätä, koska tämä rupeaa olemaan jo niin pitkä tämä tukka. Joo, varmasti. Tämä pitää harjata 2 kertaa viikossa ja pestä aineilla, niin kyllä se ehkä se hyvä huolto. Ja sitten ihan tämmöiset niin kuin öljyt, kookosöljyt ja ihan normaali, mikä tämä on, rypsiöljyäkin tulee joskus niin kuin rypsiöljyyn päähän ja saunaan sitten. Ja tämmöinen hyvä niin käsittely koko ajan, niin se pysyy. Ehkä sen salaisuus. Ehkä tästä nyt moni sai apua. Ehkä joo, hiuksien kanssa. Niin, öljyä päähän ja saunaan. Jaa. Haluaisin tietää myös suoristamisen salaisuuksia, koska mä oon monesti yrittänyt suoristaa. Sä et tiedä sitä, mä huomaan sen, että sä et tiedä sitä salaisuutta. Se on aina, että ehkä mä menen sen tukaan ja pistän lippiksen tietysti päähän ja toivon, että se suoraa siellä alla, mutta se ei hirveästi ole toivonut. Joskus se on yrittänyt itse suoristaa. Sitten silleen niin kuin puolen tunnin jälkeen on hangannut sitä, niin sitten on silleen, että fuck it. Nyt riittää. Sitten menee tänne Suomen kosteeseen ilmaan ja sen jälkeen sanotaan silleen. Jees, mutta pitäisikö me mennä nyt haasteeseen? Mennään, mä oon jännittänyt tätä. Mulla on nyt täällä nyt 6 tällaista kategoriaa. Vuorotellen me nostetaan täältä lappu ja me kysytään niinku toiselta tää niinku kysymys, mikä täällä on. Tai täällä on niinku silleen, että luettele 3 vaikka kasvia. Joo. Ja sit toisella on 5 sekuntia aikaa. Luetella. Ja mä oon tosi huono, koska mun reaktionopeus on niinku erittäin hidas. Mä menen paniikkiin, koska mä tiedän. Mä ajattelen, että 5 sekuntia aikaa, niin sit mä... Ja se on oikeesti tosi vähän. Joo, se on tosi vähän. Ja ehkä mä niinku nostan nyt täältä ensin kysymys sulta. Koska sä oot vieras, joten sun täytyy niinku... Nolata ensimmäisenä. Nolata, kyllä. No, ootko valmis? En. Okei, se on hyvä. Luettele 3 huonoa joululahjaa, jotka olet saanut. Ikäksi. Ei, mitä? Mä keksin mitään. Kaikki 7 antamat. Oh. Siinä oli 10. Mitä sieltä on tullut? Saanko mä kysyä? Siellä oli jotain semmosia pumpulipuikkoja ja sit semmosia vanu... liinoja ja... Miksi ei mulle ikinä lähtenyt joulua? You missed nothing. Joo, mustakin tuntuu. 3 somekanavaa, jota et käytä. Ei oo somekanavaa, apua! Snappi! Ei oo mitään muuta! 5. Mä oltiin yhtä hyviä kyllä tässä. Koska niinku, mä käytän kaikkia melkein. Okay. Seuraava. Nyt mä lupaan tietää 2. Ja tää oli vaan tällaista niinku alkukaankeutta, että kyllä tässä nyt päästään vauhtiin. Stimulate your brain. Tää sun pitäis tietää, jos et sä tiedä, niin sit on nalattu. Johan niinku, sulla ei oo enää niinku mitään asiaa niinku... Ei, nyt mä tiedän. Mä tiedän niitä kysymyksiä. Hei, 3 idolsistuttu artistia. Coop Arponen, Hanna Puustjärvi, Pete Parkkonen, Hanna Pakainen. Niitähän tuli. Näitähän tulee. Joo. Mä pelkäsin jotain pahaa kysymystä. Se oli onneksi ihan hyvä. Täytyy kyllä sanoa, että sua ei niinku aattele sen idols petenä. Että sä oot kyllä niinku päässyt siitä ihan niinku täysin. Ja on musta tuntuu, että Turja sai edes muista, että sä oot ollut siellä tai siellä niin positiivisessa mielessä. Siitäkin on 8 vuotta. Ja ehkä sit, niin. Ehkä sit silloin, kun jengi kysyy haastatteluissa ja tämmöisissä niinku idols-leimasta, niin sit mä ehkä enemmänkin pidin sitä leimaa itse päässä. Että ilman sitä mä en olisi tässä sohvalla sun kanssa. Että mä ihan mielelläni kannan sitä merkkiä ja siitä mä oon tosi ylpeä, että mä menin sinne. Sitten ehkä jengi oli vaan silleen, että tästä ei saakaan mitään niin kuin hyvää reikkiä, että pitäisi sit leimassa. Niin. Niin ehkä se oli siinä, että ei moni muista muutenkaan. Ja musta tuntuu myös, että se vähän siitä, että miten itse niin kuin suhtautuu siihen. Niin, sit yritettiin tehdä semmoista niin kuin pahaa juttua. Että ne, jotka sitten lähti siihen, että mä en ole mikään idols pete, niin sit ehkä niitä ruvettiin sit höystää niin enemmän sillä, että ehkä me voisit vaan fiilailla sen mukaan. Ja sä oot vähän niin kuin elänyt vaan sen ajan sinne niin ihan kuin ohi ja tehnyt uutta. 3 asiaa, joille olet allerginen. Sidepöly, paju ja kissa. Oikeesti? Mä en siis ole allerginen millekään. Niin se on. Mulle tuli laktoosiintoleranssi joskus. Sekin tuli jotenkin oudosti joskus 17. Mun mielestä tylsä tauti, kun me ihmiset ollaan luotu se. Musta tuntuu, että noita mulla on vaan tullut se niinku lisää, jos jäämme, että kaikki on lähtöitä, että paro vaan kyllä ne saattaa vielä niinku niin sieltä jostain tulla sitten. Mä koitan koko ajan pyöriä maassa bakteeria, jolloin ei tule mitään. Niin. Eli mun äiti oli semmonen, tai on vieläkin sellainen niin se niin siivoaja, just tää kaikki seinät ja lattiat ja koko asunnan silleen lattiasta kattoa silloin, kun mä meenkin sinne kylään. Niin musta tuntuu, että, niin kuin, että sillähän... Ehkä sillä, se sieltä tullut sieltä. Aina, musta tuntuu, että se on niin kuin, koska se sehän, että jos on superpuhasta, niin sehän aiheuttaa niin, sen, niin, että niin helposti tulee allergioita. Joten mä syytän äiti sua. Terveisiä kotiin! Nyt sotkemaan siellä. Niin, ei sun tarvi aina siivoa, kun ei, kylään. Ei todellakaan. Siellä voi olla myös sotkusta. Tää on nyt sulle paha kuule taas. Luettele 3 tubettajaa. Okei, teikäläinen. Sitten... Anna armoa.
Kyllä mä keksin vielä. Niin siis Soikun kanssahan mä olin katsottu Tanssii tähtiin kanssa. Niin oli. Niin te olitte samaan aikaan. Joo. Ja sitten on tää räppäri. Arttu, niin oli. Kyllä. Niin. Siinä oli kolme, sain mä nyt aina. Joo, kyllä sieltä tuliko silleen niin tarpeeksi silleen niin kukaan joo. Kaivaks se mun taskuun? Mikä sun kasvu taskuihin mie? Laki rakas. Sun pylly on kakassa. Laki, minä sä oot tehnyt ne? Voi ei. Siis tää on, niinku, tää on yleinen, meille tulee vieraita. Laki päättää silloin tehdä sisällä. Nyt on kuule sohva kakassa. Nyt on sohva paskassa. Tämmössä on koiranpennukaa. Kyllä noinkin söpö olento, se kyllä kakkaa. Joo, tässä oli tää niinku... Oliko se yksi? Oli, mä olin unohin. Mä yritin jo lopettaa tänne, että ei niinku... Eikä. Tää on sulle tää vika. Kolme JVG:n biisiä. Revolveri. Joo. Ja eikö se olla Hall se joku... Mä en ihan tarkalleen muista, mikä se nimi, se on joku... Hehkuu, joo. Joo. Sitten on pari, missä meikäläinen tietysti. Nää mun pitäis tietää. Mulla on ehkä tasossa. Älä, nyt me ollaan niinku tasoissa, tää on niinku tasoitettu. Tää on niinku hyvä, tää on niinku hyvä nyt tässä. Mut mä en muista siis biisin nimiä ikinä. Tää on niinku tasoitettu tää tilanne. Joo, sovitaan, että tää on even. Joo, kyllä. Tässä oli nyt haaste, kiva kun olit täällä vieraana. Joo, mahtavaa, oli hauskaa. Ja me jäämme odottamaan sun levyä. Kuin myös, me jäämme odottamaan sitä kanssa, että se valmistuu. Mä ajattelin mun levyä, mä olin sille, että sitä ei tule. Ei. Kommentoikat tänne alas, joku Peten biisi. Mikä on teidän lempäribiisi? Juu. Petskulta. Ja sitten tähän, voi, tähän kohti voisi tulla mun se Instagram-nimi, eli Pete Parkkori. Te voitte käydä siellä sitten. Seurailemassa. YouTube-kanava ei vielä ole. Ei ole vielä, mutta vielä. Never say never. Kyllä mä... Me tosiaan vähän puhuttiin silleen, että niinku... Tosiaan hauskaa. Niin. Nähdään ensi videossa. Se on moi moi! Morjens!